Pohjan valmistukseen tarvitset keltaisen kipon, hiivaa, huomioi lämpötila, jauhoja ja 2 desiä vettä. Huomioi lämpötila. Sekoitetaan hiiva veteen. Käytetään tässä nyt tätä kuivahiivaa, mutta voit käyttää ihan tavallistakin hiivaa. Huomioi veden lämpötila. Täsmällisesti mitattu vesi kaadetaan keltaiseen kippoon. Lisätään 5 desiä jauhoja. Näissä jauhoissa on valmiiksi suolaa. Jos sinun jauhoissa se ei ole, niin voit sitä hieman lisätä oman makusi mukaan. Kääritään hihat ja sekoitetaan ainesosat keltaisessa kipossa. Kun taikina näyttää tältä, se ei ole vielä valmis, vaan sen tulisi näyttää tältä. Sitten peitellään se lempeästi ja laitetaan sivuun odottamaan. Anna sen kohota vähintään puoli tuntia. Tomaattikastikkeen valmistamiseen tarvitset kipon, tomaattia muodossa pyree, 1 valkosipulin kynnen, suolaa, basilikaa, oreganoa, pippuria sekä hieman öljyä. Otetaan alle kohtuullisen puhdas leikkuulauta ja kuoritaan sipulista roskat pois. Pienonnetaan valkosipuliveitsellä. Ja tässä lapsikatselijat, varokaa sormianne, pyytäkää aikuinen apuun. Puristetaan tomaattisose läpinäkyvään purkkiin. Prosessia helpottaakseen korkin suoja kannattaa avata. Kaadetaan hienonnettu valkosipuli sekaan. Lisätään ripaus suolaa, hyppysellinen oreganoa ja basilikaa. Sekä pieni pippuri. Lopuksi vielä öljy päälle, joka saisi olla oliiviöljyä, mutta mikä tahansa öljy käy, mitä sulla nyt sattuu olla. Sitten sekoitellaan ainekset tasaiseksi mössöksi. Tässä vaiheessa voi laittaa uunin kuumenemaan. Otetaan keltainen kippo taas esiin ja tarkastetaan, että taikina on kohonnut. Asetetaan leivinpaperi pöydälle sekä tuorekelmoissa aiot pakastaa pizzan. Ripotellaan hieman jauhoja. Otetaan taikina keltaisesta kiposta ja halkaistaan se kahtia. Sitten pyöritellään pohjaa, kunnes on tuollainen tasainen pallo. Muotoillaan pallosta pyöreä pohja. Käytetään apuna kaulinta. Huomataan, että leivänpaperi ei pysy paikallaan. Haetaan jesari. Kaulitaan pohja mahdollisimman ohueksi. Jos tykkäät paksummasta pohjasta, niin älä sitten kauli niin ohueksi. Otetaan tomaattikastikkeesta puolet pizzan päälle. Jos teet taikinasta useamman pizzan, niin ota sit vähän vähemmän. Levitetään tomaattikastike tasaisesti.
Avataan tonnikalasäilykepurkki, valutetaan siitä vedet. Levitetään puolet tonnikalasta tasaisesti pizzan päälle. Avataan pepperonipaketti. Asetellaan pepperonit tasaisesti pizzan päälle. Avataan ananassäilykepurkki. Viipaloidaan ananas ja asetellaan se tasaisesti pizzan päälle. Otetaan jonkinlainen raastin. Älä ota tämän näköistä, jos et halua käyttää raastamiseen kunnolla aikaa. Ota jääkaapista se löytyvä juusto ja hiero sitä valitsemaasi raastimeen pizzan päälle. Peitetään pakkaseen menevä pizza tuorekelmulla. Siirretään pizza varovasti pakkaseen. Voisi käyttää apuna peltiä. Kun pizza on jäätynyt pakkasessa kunnolla, voit lisätä siihen vielä toisen kerroksen kelmua. Kertauksena vielä uuniin menevä pizza. Levitetään pohja. Levitetään tomaattikastike. Levitetään halutut täytteet. Siirretään pizza pellille ja pelti uuniin. Anna paistua noin 10 minuuttia, kuitenkin niin, että täytteet ei pala. Otetaan pizza uunista. Pizza on valmis tarjoiltavaksi.